Morjesta. Viime yönä oli ennätyksellinen 38 metriä sekunnissa myrskytuule. Se luokitellaan Suomessa jo hirmumyrskyksi. Mä tulin vähän kattelemaan tänne ja takapihalle. Onks täällä havaittavissa mitään myrskyvaurioita? Meillä on täällä takapihalla tämmönen komia iso kuusi. Se on edelleenkin. Joo, se ei oo vaan. Eikä oo lehtiikään kauhean kipahtelut. Koivukin on vielä ehjä. Kyllä. Me ollaan säästytty hyvin myrskytuholta. Mennään katsomaan, ollaanko toi maakunnassa. Myrskytuholta joo. Selvitä. Tänäänkin lähdetään nyt vähän koajamaan tuota vaimo Kiia, joka on kärsinyt täällä tuulessa ja tuiskussa. Eli kuusi on tiputtanut neulaset päällensä. Sekin on tekee näitä videopätkiä tällainen niinku extempore, niin sitä myös extempore saa myöskin muuttaa mielensä siitä, että mihin suuntaan menossa. Tuolla päin paistaa aurinko mantereella oikein hienosti pilvettömältä päivältä. Kun sit taas merenrantaa, niin mä ajattelin, että mä lähden kattelemaan, kiertelemään, niin siellä pukkaa pilveä. Kyllä mä sen verran aurinkoihminen olen. Seurataan valoa.